ton näköinen matka. Se on auennut niinku viimeinen. Ottakaa 5 minuuttia, mulle arvon aikaa. Pöyssäti vähän. Kiehuva muna. Tää on pientä, kun on nähnyt. Haisee aivan saatanan pahat. Leikon muna kiet. Eläpä ja mekettä. Mä en näe mitään tuonne kuusiin. Sama pyssättäkö video, kun ei tuonne näe mitään. Riine kyllä kuuluu. Saatan reijätä tuli kuumaa höyry. No niin, sama ammu kuin meitä. Ai vittu! No ne poppanehän. Aika lämmin. Hei se boksi. Hei. Laita puuka. Älä saatana, että ne kynnille lyöppi, sattaako kiviin. Tuossa. Laittaa ulos sulta sitä. Mä kumpasin. Mitä mä en kato pihalle kannat? Ei. Mikrosta otan pois. No mistä on saatanan kintas kättä? Älä pöydät sen olisi. Se lotto käippää. Tämä on kypsentyä. Tämä on niinku keitetty munasat. Ai vittu, on lämmin. Äipä pakkaa syydessä. Ei oo suola. No ei se mitään. Se pamahti! Älkää tehkö tätä. Hyi vittu! Ei se mitään. Ohohoho. No ei se mitään.